Joten se olen minä täällä taas. Ja tänään me luetaan taas teidän kommentteja, niin kuin silleen about joka viikko, että saadaan semmoista kivaa katsoja interactions. Tosiaan, heittäkää kaikki teidän tyhimmät ja huonoimmat videoideat tonne alas kommentteihin, niin mä toteutan niitä seuraavalla videolla. Paitsi, että seuraava video saattaa tulla vasta perjantaina, mulla on huomenna paljon tekemistä, joten me saatetaan skipata yksi päivä daily uploadista. Nyt me ollaan taas täällä ihanien kommenttejen parissa, ja me yritetään vastata taas kommentteihin. Late X kysyy, Jusu, miten saa seuraajia? Mä luulen, että kukaan ihminen, jolla on seuraajia, ei osaa vastata siihen, että miten saa seuraajia. Mä vaan tein videoita ja jotkut tilas. Tuuks lantrekeil, tee vole. Mä oon tullut sinne joka vuosi ja mä olen toivottavasti tulossa sinne myös ensi vuonna. Mulla ei ole välttämättä tänä vuonna konepaikkaa, koska mä en oo ikinä pelannut siellä. Mä oon rahannut mun koneen sinne ja mä en oo ikinä vaan pelannut siellä. Konkure Paradise E sano tee musta meemi. Tee musta meemi. Mä tehän nopeasti musta meemi. Uh, siinä on musta meemi. But that's funny. That's funny. Funny! Funny! Hyvä persen näkyy kohdassa 202. Kenen perse on kohdassa? Dim, dim. Muijat kommenteissa. Aika thick eggs. Jusu ja Onni on ihan saman näköisiä. XD. Onni on aika alfa, että kyllä mä otan ton kehuna. Alisalla on hieno Routopia maa. Se oli tosi siisti. Tässä on minä pelaamassa Routopia. Itse asiassa mä löysin sen videon. Ai saatana. Okay. Miksi tää Graphic Details vaihtoehdot on Min ja Max, tämmönen slideri? Miten tehdään tili? Miten tehdään tili? Pitäis mun tehdä tili jonnekin foorumille tili? Mistä mä teen tili? Uh, get grow idea option from the pause menu. Missä? On pause menu. No, Miten tehdään topia tili? No en tiedä helvetti! Auto make account? Aa, mun pitää yhdistää peliin ennen kuin mä voin tehdä tilin. Mikä, mikä tän idea on? Alisa. Uh. Nainen ja naisen, Aha mä kuoli. Vittu mikä peli, täytyy sanoa. Alisa katos vaan täällä yksin. Mä en ymmärrä tässä, mun Niilo 22 Instagram-kuvia videosta tuli, kaikki oli silleen kommentoissa, että tosi hyvä video, jne. mutta YouTube ei lähettänyt sitä kenellekään, niin se ei saanut näyttökertoja, mikä on tosi surullista, kun kaikki tykkäs siitä. Mun mielestä oli hassu tehdä, mutta ketään ei kiinnostanut. Kohdassa 641 Alisa imitoi porsasta sekunnin ajan. Se oli täydellinen possu. Hyvä Alisa, sä oot hyvä tekeen possu impersonation. Nice. Mä oon ylpeä. Mä näin Alisan äsken Crowtopiassa. Alisa oli mennyt katsomaan, että tuliks kukaan sen maahan. Ja käynyt lataamassa Crowtopian uudestaan. Ja siellä oli hyvin paljon jonneja. Mä voisin just kuvitella, että mun katto, että sitä Krotopia vasta pelaakin. Mutta tota, näin. Näin sut ensimmäinen 12 Idea Parkissa. Mä olin syömässä kakkua Idea Parkissa. Tämmösiä kommentteja tulee aika paljon, että ihmiset sanoo, että Hei Jusu, minä näin sinut Motonetissä. Te voitte vaan tulla pyytämään vaikka yhteiskuvaa, niin ei tarvi sit vaan jälkikäteen kommentoida, että vau, mä näin jusun siellä. Mä oon aika akvart, niin siitä tulee hyvin akvart, mutta te voitte silti tulla ottaa se yhteiskuva. Missä jusu jät, mutta jusun robotti on tässä kirjaimellisesti pikkusen ylöspäin sanomassa. Alisa on thick gang. Onko tuo Niilan vanha keittiö joku kommentoi? Taitaa kosolla itsellä koirapuvun sisällä tossa. Aja. Olavi, onko sä Niilo 22 turripuvussa? Anime tyty ja klonkku lukevat kommentteja. I mean, se kuvaa tota videota aika hyvin. Jusu, miksi sulla on noin isot korvat? En mä tiiä. Ne vaan vähän niinkun, tieksä sä, se ei ole semmonen niinku, sä et saa semmoista Sims-valikkoa, kun sä synnyt tähän maailmaan, missä sä päätät, että millaiset sun korvista tulee, vaan ne vähän niinku menee sun vanhempien genetiikan mukaan, kai. Ja Mulla ne geenit päätti, että mulla on isot korvat. Mikä puhelin sulla on? Mulla on OnePlus 5T. Ja mun mielestä OnePlus on pitää sponsoroida mua, koska mä kuvaan kaikki mun videot niiden puhkalla. Nyt se ilmanen OnePlus tänne ja heti. Mä tykkään kuinka tässä on samalla sivulla. Hyvät nää jokapäiväiset videot ja lopettaisit jo hyvissä ajoin. Mä voin lopettaa. Päiväksi. Routtuu Jussikallesta rikkaampi tubettaja kuin Ronnie Se ongelma tässä nyt on se, että yksi mä en tuu samaa, samaa vertaa katsojia koskaan, koska mulla on huonoja videoita. Kaksi, ää, mä en oo tarpeeksi family friendly, että mua kutsuttais kaikkialle telkkariin esiintyy niin kuin Ronnie Back. Mitäköhän Ronnie Back nyt sitten tekee? Lentää Teslalla ja se tekee Ronnie Back juttuja. Leukaleikkauksia, en mä edes tiedä, mitä Ronibäck tekee. Mitä Ronnieback tekee? Mä en tiedä, mihin tää on menossa. Mulla ei ollut mitään niin pointtia tässä. Mä vaan rupesin puhumaan Ronniebackista. Meillä on hyllyn luona ihminen kohdassa 349. Sillä valin kuin Olavi. Tää on Olavi. Tänään en mä tiedä. Ehkä se on Niilo 22 turripuvussa. Se on saman kokonenkin. Kohdassa 022 on kuulemma Olavi. Missä? Oi, sieltä se tulee! Woo! <laughs> Siellä on Olavi. Se on olevi. Meillä on muuten kommenteissa, todennäköisesti tässäkin kommenteissa on Datanomi-koulutuspäiväkirja. Tää on jättänyt kommentit sen Datanomi-päivästä melkein jokaiseen mun videoon. Mä meen, mä lähen, moikka!